Mä sanon yhdessä biisissä, että mä johdan mun tiimiä ja kenneliä kuin Hitleri, mutta en ole rasisti. Rasistiset aatteet ja muut ajatukset, niin ei niitä, ne tulee vanhemmilta aika paljon, tai sitten ne ei nyt aina, mutta ne tavallaan kyllä vanhempien voisi olla kartalla näistä asioista ja tarhat pätee. En mä ole hirveästi miettinyt asiaa. Hyvä sarka, missä voi tehdä sitä rasismin vastaista työtä omassa päässään. Ja kyllä sitä välillä huomaa, että on semmosia niin kuin piittyneitä asenteita, joita ei välttämättä edes tajuu itse välttämättä, vaikka rasistisiksi. No, mutta pitää ottaa tuosta omasta päästä vastuu ihan ekana. No. Niks ja naks, miksen muuttunutkaan kauniiksi ja viisaammaksi, ei kuulunut kun riks ja raks.